Moi. Hei taas. Siis Sauli käski mun aloittaa tietenkin tästä Jukasta, mutta eihän mä nyt aloita, koska Sauli ihan ylös nyt vaan sieltä. Mä kuulin, että sä oot suudellut jotain semmoista tosi kuuluisaa Amerikan Idol-tyyppiä. En mä mitään suudellut. Että tällaista kuvamateriaalia ihan ei olekaan kellään. Ja niin kuin se kuvas näkyy, niin se piti vaan mun päästä kiinni. Niin aivan totta en muuten. En tiedä miksi. Miksi ottaa tuolla ihmisiä päästä kiinni? Onko joku tervehdys, joku amerikkalainen tervehdys? Mä veikkaan, että se on. Ihan ruvetaan tervehtiin aina täällä. Aina kun me nähdään nykyään, niin näin. Ihan niin kuin musta jännä tapa. Ja sitten kun se yritti vielä sanoa mulle, niin en mä kuulu mitään. Että kun se peitti mun korvat. Niin eli sä et voi yhtään tietää edes, mistä te olette. En todellakaan. Mäkin pitäisi. Okei. Okay. Ehkä me jätetään nyt. Ehkä mä en kiusaa sua nyt enempää. Ehkä mutta me jutellaan sun kanssa tästä kahdesta asiaa. Mutta hei, vähän mä oon kateellinen kyllä. Että siis sä oot päässyt tollaiseen tämmöiseen tilanteeseen. Mitä? Joo, hei.